No niin, meitsi lähti heittää lenkin tästä. Mut tota, PT:kin lähti jo 11.35 lähtevällä bussilla. Nyt kun se oli bussilla liikenteessä, se lähti sillä. Ja mä lähdin itse nyt, vein raskat roskiin ja oli kyllä roskes niin täynnä, että hyvä, että sain raskapussin sinne mahtumaan. Että kyllä aika, että se oli niin täynnä. Mullakin bussi, että mä oon ikinä pitkään aikaan nähnyt sitä niin täynnä, että se olisi niinku piripintaa roskia täynnä se mullakin bussit. Tossa justiin lähdin heittää lenkin tästä, kun kameran mukaan, jos ottais valokuvia ja tällaista. Ja joo, tota, pidin kännyköitä äänettömällä, kun VT:kin meinasi jo hermostua, kun koko ajan farinumero soi, niin sekin oli sitä mieltä, että pistä äkkiä äänettömällä se puhelin, kun jos jotain pitää puhua, niin puhelin sointi keskeyttää puhumisen, kun pitää jotain selittää asiaa, niin sitten yhtäkkiä rupeaa saatavasti soimaan faninumero, fanipuhelin soi niin saatavasti, niin ei siinä pysty keskittyä siihen puhumiseen, kun puhelin soi. Sitten se hiljentyy, niin taas yrittää puhua sitä asiaa, niin taas se lähtee soimaan. Niin sen takia mä oon pistänyt sen äänettömälle, ettei se soi niin saatanasti. Ja pahoittelen siitä, että kännykät oli äänettömällä. Näin. Joo, tästä lähdetään. Joo, VT jäi yöksi sitten ja katsottiin Ranuankummi. Elokuvasarjaa, tai semmoista pientä sarjaa kuin Ranuankummi, se on 12 osaa, niin sitä katsottiin eilen. Ja tommosta. Meidän laavuhomma meni ihan nappiin. Helkati hienoa oli laavulla ja ainoa mikä huono pointti, niin toppahousut ratkes sisältä saumasta, niin en voinut niitä laittaa sitten jalkaan, niin pitää sitä mennä näillä sinisillä housuilla sitten. Sitten lähteä tänne ulkoilemaan ja laitoin villasukat kenkiin, aika hyvin, ei mitään hätää tällaista. Mitäs muuta? Hyvin on mennyt tää. Nyt alkaa viikonloppu ja tämmöstä. Mitäs muuta? Ei tässä oikeastaan sen kummempaa kuin ulkoilua ja sitten katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu, kun tästä heitetään jonkunlainen ulkoilulenkki. Ja kerittiin eilenkin just sopivasti poistuun laavulta ennen kuin tuli pimeetä. Ja sit yhtäkkiä tuli aika pimeetä sen 4 jälkeen, niin kerittiin just sopivasti pois sieltä ennen kuin tulee pimeetä. Ja oli mahtava kuu. Kuu oli mahtava, kun se näkyi kirkkaana kuu aika hyvin. Tommosta. Joo, siinä oli teille toteutettu se, mitä mä suunnittelin, että täällä lähdettäis laavulle paistaa makkaraa, niin saatiin se aika hyvin toteutettua se laavuhomma tollasta. Sitten VT:kin oli sitä mieltä sinne Kirskaanniemeen, että kun kesä tulee, niin mennään sitten paremmin sinne Kirskaanniemeen toiselle laavupaikalle. Että jos se on kotameininki, niin näin talvella se on ihan saatanasti täynnä. Tällaista. Mutta ei tässä sen ihmeempää. Meitsi jatkaa kävelyä ja katsotaan minkälaisen ulkoilun tästä päivästä saan. Ja tuollaista eilen kyselin äitältä, että koska se kerkeäisi mun talvitoppahousut korjaan, niin menee viikonlopulle. Tai se jotenkin ompelee, mä en tiedä miten se niitä korjaa, mutta mulla ei ole mitään pelit ja vehkeet, millä itse pystyisin niitä housuja korjaan. Ja tällaista, niin mitäs se mukavampi ottaa jalat alle ja lähteä tästä kävelemään tämmösen pienen kävelyn tänään. Upea ilma, ei paljon tuule, ei paljon kylmä. Kaikki on kohdallaan ilmassa nyt. Nyt vaan ei kun sitten mennään eikä meinata. Kun on sitä vapaapäivää nyt, niin mennään sitten lenkillä sitten. Saadaan tää aamupäivä lenkkeiltyä ja illalla voi katsoa videoa ja pelailla tai touhuttaa ihan muuta. Tämmöstä niin. Joo, mä jatkan tätä matkaa tässä. Aha, siellä on oikein koppakaupalla veritty koffi. Ei kun Karjala on aamari, että rapa vetää.
ei oo niinku, ei oo handuu vedetty vaan naa, niinku, mä ihmettelen sitä, että kun sanotaan tietynlaiset, että on vedetty naamariin, se pitäisi sanoa. Ja jos joku sanoo, että vedetään handuun, niin mua vähän ihmetyttää se sanonta. Mutta ei siitä sen enempää siitä sanonnasta. Kaikki omalla tyylillään sanoo asiansa, mutta mun mielestä se kuuluu vähän paljon paremmin se sanonta, se, että vedetään naamariin kuin johonkin muuhun se sanonta. Tämmöstä, niin ei mulla tähän niin kuin muuta. Ei mulla on sen kummempaa. Lenkki lähti tästä käyntiin ja mukavasti on mennyt kaikki päivät. Ja vähän on semmoinen olo, että ei nyt tässä viittis jaksa, ei viittis ihan tässä niin kuin torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai ja maanantai. Tässä on vielä niin perkeleesti, kun nyt on perjantai, sitten tulee lauantai, niin huomenna sitten on sunnuntai, sitten on vielä maanantai, niin tässä on vielä 4 päivää vielä, jos nyt perjantai, lauantai, sunnuntai ja maanantai, niin 4 päivää tässä olisi vielä sellaista luppa-aikaa vielä meitsille. Meitsillä on se maanantaikin vielä semmonen luppopäivä ja sitten on perjantai. Ensi viikolla on se maanantai ja perjantai, mutta olisi voinut olla sitten vaikka maanantaikin on työpäivä tai niin sitä kuntouttavaa, niin olisi ollut mukavampaa, mutta kun tässä on niin kuin turhautuu, kun on niin pitkät vapaat nyt, niin ei oikein mitään muuta, niin onneksi nyt lenkkeillään sitten. Kun mä sanoinkin, että nyt kun nämä pitkät vapaat tulee, niin nyt sitten ulkoillaan, niin että lähtee, niin ei tarvitse kenenkään valittaa. Hän ei ulkoile. Joo. Tässähän sitä mennään niin saatanasti eteenpäin, että ei tarvitse kenenkään sitä sanoa, että sä et ulkoile yhtään, kun piereskelet ja oot siellä murhayksiössä niin saatanasti. Niin nythän sitä sitten lenkkeillään. Näin. Nautitaan talvisista maisemista yllin kyllin. Ei mulla tähän hätään, tai tähän asiaan muuta kuin katsellaan minkälainen lenkki tästä nyt saadaan aikaiseksi ja veitsi jatkaa matkaa eteenpäin, niin katsotaan minkälainen lenkki tästä tulee, että pitäisikö järvenjäällä käydä katselemassa vai mitä tässä pitäisi tehdä. Sen nyt näkee, että minkälainen lenkki tästä tulee, niin ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille ja tässä se viikonloppu sitten alkaa sitten, että no meitsillä se on vähän aikaisemmin alkanut, mutta ei siitäkään sen enempää viikonlopusta. Ei jaksa paasata, kun ketään ei kiinnosta, että paasataan siitä. Viikonloppu itsekin on vähän turtunut siihen, että ruvetaan paasaan siitä, että viikonloppu alkaa jo torstai, kun keskiviikkona. Kun se yleensä vasta perjantai-iltana on viikonloppu, niin antaa sen asian olla, ettei jaksa siitä enempää jauhaa. Hei, mutta kun nyt toivotetaan hyvät viikonloput kaikille ja tällaista, niin mä jatkan matkaa ja katsotaan minkälainen lenkki tulossa. Hei, mutta kun oikein hyvää perjantaita kaikille. Näihin kuviin ja tunnelmiin lenkkipolulta tähän.